Hev pitä tää on joulupresenttoja everybodylle. Minä olen Gabriel. Tuotitte Gabriel, oletko kunnossa, että tuotette? Totta kai. Ajattelin kokeilla uudenlaista aloitusta. No tuotette, eikö pomo kieltänyt sinua tekemästä sitä, että tuotette, juuri tuotette? Hän ei vain raskinut sanoa kyllä. Nyt tuotette mitä? Tänään kerromme, mitä voisit antaa joululahjaksi laihduttajalle. No tuotette, eikö se ole hieman huono idea puhua laihduttamisesta, kun joulu on kohta, että tuotette, että juuri tuotette? Miten niin? Niin, tuotette, no kun kaikki syövät erittäin runsaasti jouluaattona ja joulupäivänä, joten eikö se hieman pilaa tuota tunnelmaa, jos me muistutetaan tuota laihduttamisesta, että tuotette, juuri tuotette? Miten se muka pilaisi tunnelmaa? PD, anna ihmisten läskeillä, jos haluavat. Pitäähän sitä ottaa kaikki irti joulussa. Voidaan sitten surkutella joulun jälkeen ja tehdä uuden vuoden lupaus laihduttaa. Joten tämä on mitä sopivin kohta kertoa, mitä kannattaa ostaa laihduttajalle. Niin, tuotette, ehkä olet oikeassa, että tuotette, juuri tuotette. Tietysti olen. Niin, tuotette, minä antaisin laihduttajalle vuosikortin salille, että tuotette, missä on personal trainer, joka pystyy arvioimaan, että tuotette, mitä kannattaisi tehdä, että tuotette, juuri tuotette. Sinä enimmäkseen olet vain kortteja lahjaksi. No tuotette, onko siinä mitään pahaa, että tuotette? Ei toki, vain vähän mielikuvituksetonta. No tuotette, että tuotette, mitä sinä sitten antaisit laihduttajille joululahjaksi, että tuotette? Minä antaisin nallekarkkituolin. Tuotta. Ennen kuin sanot mitään typerää. No tuotette, älä huoli. Minä annan sinun tehdä sen, että tuotette, juuri tuotette. Niin minun mahti-ideani on, että aina kun laihduttaja istuutuu nallekarkkituoliinsa, niin hänelle tulee nallekarkkihimo. Mutta kovan itsekurinsa takia hän ei menekään karkkikauppaan, vaan lähtee mieluummin lenkkeilemään. No tuotette, että tuotette. Kiitoksia seurastanne, että tuotette, juuri tuotette. Olet sanaton vai mitä? Minun nerokkuuteni ei tunna vajuja. Niin, tuotette, kyllä, olen sanaton, mutta ihan toisesta syystä, että tuotette, juu, että tuotette.